Satana,
Ei jaksa kattoo sun naamaa. Yritän nyt. Jöllä. Marjalla riuhuran ne täällä. Pavella. Jöllä. Mitä kyttä sinä? Satana hullu. Mitä kyttä? Anna tuu. Anna. Jö. Yritän nyt. Varsinainen ta. Satana. Marjalla. Satana. Marjalla. Mitä kyttä? Jalla. Yritän.
Kiitos. Oh. Painu vittuun, saada. Ei jaksa kattoo sun naamaas. Mä olin varsinainen täysinsäinen. Ovella, sulla. Yritä nyt. Varsinainen. Bella. Oi! Mitä on rakkua? Ai, tuota pelämää. Älä tuu! Yle! Pask, pask. Mä en tuu. Mä oon maapua eikä menetele. Bella, sulla. Tarkalla riuhuran ne täällä. Yle, teni ole! Vittujen vittu! Oi vittu! Ei saatana. Jumalauta. Saatana. Merkele.